Hyvää seminaarimäki. Olen tosiaan Mika Penttilä, toimin Oulun kaupungin sivistys- ja kulttuurijohtajana. Muutama näkökulma, niin kuin tässä puheenjohtaja totesikin, niin suuren kaupungin, tässä tapauksessa suuri kaupunki on siis Oulun kaupunki, jossa on tällä hetkellä vähän reilu 200 000 asukasta. Oulun kaupunki ja Pohjois-Pohjanmaa ovat lasten ja nuorten kaupunki, Oulu ja maakunta, ja näin muodomme tietysti olemme osallistuneet tähän LAPE-työhön hyvin mielellämme, ja tällainen kuin fokus siinä on ollut tähän jäljelle jäävään kuntaan, ja yhdessä yhteistyössä hyvinvointipalveluiden kanssa sovittiin jo silloin, kun tätä LAPE-ohjelmaa lähdettiin rakentamaan tuonne Ouluun ja Oulun seudulle Pohjois-Pohjanmaalle, että Oulussa se vastuu on nimenomaan jäljelle jäävän kunnan vastuuta, ja silloin se tietysti luonnollisesti tuli tänne sivistys- ja kulttuuripalveluun. Mutta tietysti niin, että sitä tehdään yhteistyössä, kaikki tahot ovat siinä mukana. Kuten Hämeenlinnassakin meillä lasketaan elämänkaarikustannuksia, ja jos ajatellaan tätä sivistyksen toimialaa, johon kuuluu varhaiskasvatus, opetus, liikunta, kulttuuri ja nuorisopalvelut, niin käytämme punaisiin palveluihin ainoastaan 0,09%. Keltaisiin palveluihin noin 11% ja ennaltaehkäisiin vihreihin palveluihin noin 80% meidän budjetista, joka on noin 400 miljoonaa toimintakatteelta. Työikäisiin ja ikäihmisiin kaiken kaikkiaan meidän budjetista menee, kun todellakin mennään sinne kulttuuriin ja liikuntaan, vapaaseen sivistystyöhön ja tämän tyylisiin asioihin niin noin 9%. Eli kyllä me olemme selkeästi lapsiin ja nuoriin panostava toimiala, ja niin muodoin meidän niin kuin keskeinen rooli myöskin eurojen näkökulmasta tulee olemaan jatkossakin. Muutama sana niistä haasteista, mitä isossa kaupungissa kohtaamme tänä päivänä. Koko väestön tasolla sairastavuus on korkealla tasolla, toisaalta eri tutkimusten mukaan terveyden tila koetaan hyväksi ja elintavat ovat parantuneet. Työttömyys ja toimeentulon haasteet ovat meille niin kuin suurissa kaupungissa ja ylipäätään muuallakin niin vielä varsin mittavia. Oppilaiden näkökulmasta meillä olemme havainneet, että meillä oppilaiden poissaolot ovat kasvaneet ja paneudumme tällä hetkellä niiden juuri syihin. Nuorisobarometri 2016 osoittaa, että arvokkainta nuorille ovat läheiset ystävät. Luottamus toisiin ihmisiin on toisaalta laskenut, ja kyynisyyden ja epäluottamuksen nopea lisääntyminen nuorten keskuudessa on yksi tutkimuksen keskeisiä havaintoja. Ja se havainto, että perheen lastensuojeluasiakkuus ennen lapsen kouluikää lisää tätä luottamuspulaa, on myöskin tässä nuorisobarometrissa yksi sen lopputuloksista. Tällaisia muutamia nostoja tähän niin kuin haastepuolelle ja sille puolelle, mitä me olemme lähteneet viemään eteenpäin ja näihin haasteisiin vastaamaan. No, ihan näistäkin tutkimuksista ja haasteista nostaen, niin olemme lähteneet siitä, että tavoittelemme sitä, että jokaisella olisi kavereita, ympärillä ystäviä, kuuntelevia ja luotettavia aikuisia. Alueellinen harrastustoiminta, niin tässä jo ministerikin viittasi, on meillä yksi keskeinen kehittämistematiikka. Meillä nuoret saa harrastaa alle 18-vuotiaat ilmaiseksi meidän kaupungin tiloissa, ja olemme kehittäneet koulupäivää, kuten myös panostaneet näihin nivelvaiheihin. Eli kaiken kaikkiaan me panostamme merkittävällä tavalla hyvinvointiin. Olemme liikkuva Oulu, liikkuva koulu, kaikki koulut ovat liikkuvia kouluja, ja osallisuus on meille keskeinen teema ja hyve. Tässä on puhuttu jo kahdessa edellisessä puheenvuorossa, tietysti koko päivän aikana tästä sote-uudistuksesta. Meillä on tällaiset hyvinvointikoulu, hyvinvointineuvola, innovaatio tai meidän tapa toimia, ja toivon tietysti, että nämä yhdyspinnat, mitkä on pystytty hyvinvointipalvelut ja sivistystoimialan kanssa rakentamaan myöskin tässä sote-uudistuksessa, maakuntauudistuksessa sitten voivat jatkaa.
Lape, mitä se tarjoaa meille ja mitä me uskotaan, että se Oulussa ja Pohjois-Mohjalla tarjoaa. Tietysti nämä palvelut ja niiden saumaton yhteenliittyminen näissä lasten luontaisissa kasvu- ja kehitysympäristöissä, se on meille yksi keskeisiä tavoitteita. Ja sitten tietysti tämä, että suunnataan tämä erityisen ja vaativan tason palvelut tukemaan perheen arkea täällä lasten kasvu- ja kehitysympäristöissä. Olemme tavoittelemassa tämä lapsiystävällinen kunta, UNICEFin niin kuin mainintaa tunnustusta. Tavoittelemme tämän vuoden aikana sitä, ja siellä on tietysti nämä kolme teemaa, eli osallisuus ja vaikutusmahdollisuudet, lapsivaikutusten arviointi ja lapsilähtöinen budjetointi, jotka ovat niin kuin keskiössä. Lisäksi me tämän LAPEen yhteydessä rakennamme yhteistyössä lapsiperheiden palvelutarjontinta. Meillä on käytössä lapset puheeksi -menetelmä, jossa meillä ollaan tavoite on, että me koulutetaan kaikki meidän sivistyspalveluissa opettajat ja varhaiskasvattajat tähän, ja myöskin sitten hyvinvointipalveluissa sama teema, tietysti ammatista riippuen. Ja sitten tämä perhekeskusmallin vakiinnuttaminen on yksi LAPEen tavoitteista. Mutta kaiken kaikkiaan, puheenjohtaja, päätän siihen, että mistä tässä meidän näkökulmasta ja omasta näkökulmasta on kysymys. On kysymys johtamisesta, niin kuin tässä mainiosti avattiinkin, yhteensovittavista johtamisesta, ja siihen meidän täytyy panostaa. Kiitos.